Hei, haluatko nähdä minut striimaamassa 3 yötä ja lähes 4 päivää Assembly Summer 2018 tapahtumasta kunnon spektaakkelimenolla? Osta mulle konepaikka ja pari ihmistä sisään jeesaamaan siinä. Ja sitten voitte tulla jeesaamaan ja osallistumaan striimiin paikan päälle ja tekemään kaikkea sellaista. Mä oon miettinyt, että mä voisin tehdä siitä vaikka GoFundMeen, koska se on semmonen, että sellaista voi tehdä, koska siis Suomessahan ei voi joukkorahoittaa mitään, jolle sä tarjoaa jotain konkreettista vastineeksi. Niin se konkreettinen vastine, mitä mä myyn sillä, on se simulaattorimaraton. Siis katsotaan. GoFundMe.com. Raise money for people and causes you care about. Ja sit tässä on niinku heti semmonen nelkiintyvä tyyppi on ja täällä on vähän tärkeämpiäkin. Kieltämättä. Tässä tulee semmonen ai että mun konepaikka on GoFundMe, kun on oikeastikin tärkeää. Jos teillä on rahaa antaa hyvän tekeväisyyden, niin antakaa se hyvän tekeväisyys, ei minulle. Mutta jos haluatte käyttää rahaa, jos haluatte edistää rahalla viihteen saamista sillä, että mä hankin ton konepaikan, niin sitten. Enter your goal here on 200 €, ja Stream Marathon Lento Simu Stream Marathon at Asem 2018.